Tervetuloa kanavalle. Nyt on hyvin ajankohtainen aihe menossa, eli niin kuin taustastakin näkyy, niin Afrikan tähti ja siitä yhden Suomessa olevan tumman vaihto-oppilaan käsitys siitä, että kuinka rasistinen peli on kaiken kaikkiaan. Rouva tai neiti ei tiedä edes mistä on kysymys ja silti hän vaahtoaa suu vaahdossa. Mitäs Petteri, minkälaiset ajatukset sulla on Afrikan tähdestä? No siis pakko sanoa, että mä en ole ihan niin kuin, mitä nyt vaan lukenut jotain uutisia nopeasti, en ole ehkä ihan hirveästi tähän tiettyyn asiaan nyt kiteyttynyt, että minkä takia täällä on nyt tämmöinen vihanpito päällä tätä peliä kohtaan yhtäkkiä, mutta siis ylipäätänsä pienenä tätä peliä tuli viimeksi pelattua ja eipä sitä silloin ainakaan miettinyt, että siinä mitään vikaa olisi, että ei ole paha sanottavaa, mutta nyt tämä on jostain monien vuosien takaa hypännyt taas esiin ja kyllä mä ihmettelen, että mistä näitä juttuja oikein vedetään taas. Joo, se pelin keksijä joutui vetämään tai uusimaan sitä peliä ja sieltä poistettiin muutama vuosi sitten taaksepäin niin rosvot kokonaan. Että mä en muista mikä se periaate oli, mä voin tuohon pistää linkin siihen sinkin ja jonkun kuvankin siitä asiasta, mitä se keksijä sanoo. Mutta tämä kyseinen vaihto-oppilas Saksasta, tumma nainen, joka vaahtoaa nyt siitä, että tämä Helsingin yliopiston tapahtuma on ollut täysin niin kuin rasistinen tapahtuma ja siinä on viitattu orjuuteen ja valkoiseen ylivallan juttuun. Ja tämä nainen on pistänyt niin kuin kaikki peliin niin sanotusti, eli hän ei kuuntele sitä, mitä hänelle sanotaan ja mistä on kysymys, hän vaan vaatii asioita tietämättä yhtään mitään mistään. En osaa sanoa, kuinka monta vuotta hän on opiskellut Suomessa, mutta hän on täysin hakoteillä. Itse olen pelannut tätä lasten kanssa, muistaakseni, olisikohan ollut vuosi sitten kesällä tai viime vuonna, mutta kuitenkin, niin kyllä tämä on ryöstäytynyt täysin käsistä. Ja tämä on aivan käsittämätön tämä nainen ja se kuulemma vaahtoaa kymmenien videoiden välityksellä siitä, mitenkä hirvittävän rasistinen yhteiskunta on Suomi ja suomalaiset. Ja mä en muista, milloin mä olisin nähnyt minkäänlaista rasismista systeemiä Suomessa. Yksittäisiä humalaisten huutelua lukuun ottamatta joskus 30 vuotta sitten. Niin, no siis oikeastaan tässä rupeaa nyt vaan miettimään sitä, että koska joku suuttuu esimerkiksi muistipelistä, että joku dementiikko rupeaa siitä huutelemaan, että ei tätä voi pelaa, kun ei dementiikot muista. Siis tämä on niin kuin yhtä järkevä juttu, kun se olisi se, että ei niin kuin mitään järkeä asiassa. Että niin kuin, että mä en käsitä tämmöistä asiaa. Joo, sama juttu. Ja sitten mulla tuli juttua näistä asioista siinä mielessä, että kun tähän samaan asiaan liittyy nämä tämmöiset kummalliset taaksevedot ja nyt me ollaan pahoillamme niistä, mitä me 30 vuotta sitten tehtiin ja kaikkea muuta tämmöistä, niin kuin tämä peli, niin saman tien voisi, tuossa tennisseniöiden kanssa oli maanantaina juttua siitä, että kun meillä yksi pelaajista on kotoisin Miehikkälästä, se on muuten miesalkuinen sana, ja siihen tulikin sitten, mä keksin tämmöisen sanaa, että tehdäänkin siitä, siis se kunta on pakko muuttaa nyt Henkilökköläksi. Ei Miehikkälä, vaan Henkilökkölä. Eikö se olisi ihan hyvä homma? Tämä on siis päin naamaa tälle opiskelijalle, joka ei asiasta niin kuin ollenkaan tiedä yhtään mitään. Ja näille, jotka tämmöisiä asioita niin kuin venyttää äärimmäisyyksiä toiseen laitaan, niin heille päin naamaa heitetty juttu. Niin mä vaan ihmettelen sitä, että miten yksi ihminen, yhden ihmisen mielipide tai yhden ihmisen sanomiset voi saada niin kuin näin ison jutun. Joo, se toi Tere Sammalahti omassa podcastissaan sitä valotti aika paljon. Hänellä on tämmöisiä hienoja sanoja. Tämä opiskelija Neitonen on Saksasta, niin Suomessa vaihto-oppilana, niin hän on joku intersektionaalinen nainen jollakin tavalla, ja hän saa hirveästi sille niin kuin huomiota, ja hän ei muuhun pyrikään, hän ei halua perua sitä, että nämä ei olisi mukamas orjuusjuttuja ja niin edelleen, niin on aivan käsittämätön juttu, en ymmärrä alkuunkaan. Mulla on itse sopiva paita tähän tilanteeseen, mä en tiedä, näetkö sen peilikuvana? Joo, kyllä jotain mat, mutta se toisisviimeinen sananosa, niin se on epäselvä. Tässä lukee The World
is going mad. Ah, is going mad. Joo, kyllä, juuri näin, juuri näin. Ja koska tästä on, niin kuin, mä haluan ottaa itse asiassa yhden jutun kantaa, niin kuin, mikä mua taas ketutti urheilumiehenä tosi paljon. Joku vuosi tai kaksi vuotta sitten, ehkä vain kaksi vuotta sitten, niin Jenkeissä, kun tapahtui näitä, siellä nyt tapahtui enemmänkin näitä rasistisia juttuja koko ajan, mitä siellä sitten onkaan, niin urheiluseuroihin esimerkiksi amerikkalaisessa jalkapallossa on semmoinen pitkä historiallinen joukkue ollut kuin Washington Redskins. Ja niillä on lokona semmoinen niin kuin intiaani, mikä heillä on aina ollut, ja sen joukkueen nimi on Redskins, niin heidän piti vaihtaa se nimi, koska se on niin kuin, voiko sitä sanoa rasistiseksi tai semmoiseksi, että niin kuin punaniskoihin niin kuin verrattavissa, niin nykyään se on sitten Washington Football, ja sillä ei ole mitään logoa. Niin toi jotenkin niin kuin ketuttaa mua todella, todella paljon, että minkä takia niin kuin tuommoista niin kuin legendaarista juttua pitää sitten niin kuin lähteä vaihtamaan tällaisen, niin kuin, no en mä nyt sano, että huono asia, mutta siis silti, niin kuin, että kuka se nyt olisi satuttanut loppupeleissä? Joo, toi, mä en tiedä, huomasitko sä Ilta-Sanomien artikkelissa vuonna 1995 Somaliasta perheensä kanssa pakolaisena tullut Jama-niminen. Joo, mä näin tuon uutisen. Joo, niin. Joo. Hän sanoo, että mitä kummaa, mistä, ei tässä ole mitään rasistista ja se on mahtava peli ja lisää ymmärrystä toisesta kulttuurista ja maanosasta. Ja tämä ihminen, niin se ei, onkohan se edes Afrikassa käynyt tämä opiskelija, vaihto-opiskelija tai muuta tämmöistä. Ja tämäkin sanoo, että hän on pelannut lastensa kanssa sitä, että on kiva, kun lapset hymyilee ja pelatessaan oppii uutta ja sitten tietoisuus Afrikasta tietyllä tavalla lisääntyy, koska siellähän on ne kaupungit ja kaikki. Niin ja siis niin kuin toihan oikeasti siis tämähän maantieteellinen niin kuin peli ja siis niin kuin sanoit just, että siellä niin kuin nimetään kaupunkeja näet, niin maantieteellinen peli, mitä lapset pelaa, niin toihan on niin kuin hyvä homma loppupeleissä. Toi on ihan mukavaa, miksei. Kyllä, joo ja siinähän ne kaupungit ihan merkittynä sinne, että sinne mennään lentokoneella tai laivalla tai sitten maitse, jos noppaluvun Nein. Mukaan, niin siirrytään kaupungista toiseen ja noin poispäin. Tämä sanoo, tämä Jama sanoo, että voin maahanmuuttajana sanoa käsi sydämellä, että Suomessa ollaan menty valovuosia eteenpäin näissä asioissa. Ja toki tietysti varsinaiset rasistiset jutut, jotka on tämä jalkapallomaajoukkueen Glenn Kamaran saamat Tsekissä ja muuallakin nämä kohtelut, niin se on ihan toinen juttu, se on täydellisesti erilainen juttu, että tämä on saanut ihan hullut mittasuhteet. Ja mä luulen, että tämä kyseinen opiskelija pelkästään niin kuin, ratsastaa tällä ajatuksella, eikä yhtään mitään. Niin ei kuulemma kuuntele kenenkään muun selityksiä asiasta. Niin, no sähän nyt sai sitä, mitä hän periaatteessa halusi, että itsensä parrasvaloihin hetkeksi aikaa. Joo, ja tämä Jama vielä jatkaa sen verran, siteraan vielä Ilta-Sanomien artikkelia, että hän sanoo, että pitäisikö minun pyytää anteeksi, että käyn saunassa ja omin suomalaisten kulttuuria. Ja sitten hän on käyttänyt semmoista hiustyyliä, joka on peräisin afroamerikkalaisilta ja näin edelleen. Tuntuu, että hirveällä vimmalla hutkitaan asioita ihan mututuntumalla ilman, että oikeasti on asioihin perustettu. Niin kuin perehdytty. Ja kyllä mä muistan, sen verran menen niin kuin ajassa eri kohtaan, niin kun aloitin opiskelut Otaniemessä aikoinaan, niin meillä oli erittäin harvinainen tilanne siinä mielessä, että meillä sähköosastolla oli kaksi vaihto-oppilasta, toinen oli Keniasta, toista en muista, ja tämän tumman kaverin kanssa puhui sellaista rallienglantia, niin sen kanssa oli ihan kiva keskustella englantia ja hiukan siellä katsottiin, että mikästä, ei siis rasistisesti, vaan ihmetyksellä, että meillä on tämmöinen tummakin kaveri täällä niin kuin samassa vuosikurssissa ja se oli todella kivaa. Se itse asiassa, kun hänen englantinsa oli niin helppoa, semmoista suomalaistyyppistä tietyllä tavalla, niin se oli, sitä oli kiva seurata ja hänen kanssaan oli mukava keskustella monesti ja kukaan ei puhunut missään vaiheessa, että hei, mikäs ihmeen tyyppi sä olet ja mitä sä oot tänne sieltä Afrikasta oikein tullut.
Niin, ja mulla on itsellään, niin kuin mun perheeseen kuuluu tätä nykyään niin kuin afrikkalaista niin sanottua sukua, jos voi näin sanoa. Eli mun sisko on hänen miehensä, hän on naimisissa kenialaisen miehen kanssa, ja heillä on lapsia jo 2 kappaletta, ja no, tosi niin kuin, muutenkin niin kuin, se kulttuuri on todella ystävällinen ja otetaan niin kuin, hyvin niin kuin, vastaan. Ja sitten se on hienoa, että se afrikkalainen ruoka, niin se on, tai pikemminkin kenialainen ruoka, niin se on todella hyvä ja se on, siis niin kuin, suosittelen kaikille joskus maistamaan. Okei, he asuu Suomessa kuitenkin. Juu, Helsingissä. Helsingissä, okei, Vantaalla, joo. joo. Tätä Kyllä. mä en tiennytkään, mutta tämä oli ihan Joo. hyvä Joo. lisäys vielä tähän juttuun. Ja Joo, oikein. meinas yskä tulla kesken lauseen, tuossa huomasin vain, että tässä on vielä tämä flunssa, mikä on päällänsä, niin huomasin, että meinasin kesken lauseen, niin vaan yskähtää, niin pahoittelut siitä. Olisi voinut tulla räkää kuvan ruudulle vielä tai jotain muuta sellaista. Mutta hei, meidän mielipide on se, että tämä on lähtenyt lapasesta ihan täysin, ja jossain vaiheessa tämän opiskelijan, ainakin mun mielestäni, niin hänen pitäisi tulla esiin ja kertoa, että onko hän pelannut tätä peliä, ei ole. Onko hän tietoinen, mistä on kysymys näissä jutuissa, ei ole. Hän ei oikeasti tiedä yhtään mitään. Tekisi mieli sanoa hyvin rumalla sanalla, mutta jätän sanomatta. Niin. Kaikkea mekin tehdään ja lähdetään mukaan, mutta tämä oli ainakin ajankohtainen aihe tässä. Kyllä, juuri näin, mutta hei, pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa alle, mitä mieltä te olette tästä kohusta ja näistä asioista, ja oletteko pelanneet kenties Afrikan tähtipeliä, tai löytyykö teiltä vielä Afrikan tähtipeli? Niin. Meiltä löytyy. Me väijytään Eskon kanssa Ilta-Sanomia joka päivä ja katsotaan uusia ajankohtaisia aiheita ja hyökätään salamana kimppuun. Kyllä, me tehdään näin. Tämä piti eilen tehdä, mutta sitten oli kaikkea muuta tässä, niin ei kerittykään. Mutta näin mennään tällä tavalla. Ja kiitoksia ja morjesta. Morjes.